videolla kerron terveysalan substanssiosaajan Sari Mettiäisen ja opetusteknologian asiantuntijan Anna-Liisa Karjalaisen yhteistyöstä pedagogisten prosessien ja välineiden kehittämisessä. Yhteistyömme alkoi Pirankissa. Suunnittelimme ja toteutimme yhteistyössä verkkolehden, jonka nimi oli Voimaa verkosta. Vuonna 2009 kokeiltiin monessa korkeakoulussa Second Lifea. Niinpä mekin toteutimme Second Lifein virtuaalisairaalan. Olemme edelleen kehittäneet virtuaalisairaalaa, jonka nimi on nyt Mediansa. Mediansa toimii web-selaimella. Opiskelija näkee ympäristössä, autenttisessa sairaalaympäristössä otettuja kuvia. Kuvat ovat panoramakuvia. Ensimmäisessä tehtävässä opiskelija valitsee oikeassa järjestyksessä annetuista vaihtoehdoista. Opiskelija näkee pistekertymän, täällä omat tiedot näkymässä. Mä olen hoitotyön lehtori Sari Mettiäinen Tampereen ammattikorkeakoulusta. Meillä on ollut täällä TAMKissa käytössä tämä Eco Personal Capture luentotallennusjärjestelmä syksystä 2010 alkaen. Meitä on ensimmäisenä käyttövuonna ollut 4 opettajaa, jotka on tehnyt luentoja tällä tallennusjärjestelmällä. Seuraavana käyttövuonna käyttäjäjoukko on laajentunut siten, että nyt meitä on jo noin 20 terveysalan opettajaa, jotka on tätä ohjelmaa kokeilukäytössä. Ja yksi opettajista on anatomian ja fysiologian opettaja Riika Vähätalo, joka on ollut ensimmäisten opettajien joukossa tämän ohjelman käytössä. Miten sä, Riika, olet tämän ohjelman käytön kokeillut? No, mä oon oikeastaan käyttänyt tätä luentotallennusjärjestelmää oman opetuksen tukena ja oppimateriaalina. Eli mä oon nauhoittanut muutamia luentotallenteita itse näkemistäni vaikeista aiheista ja tarjonnut sitten niitä nauhoitteita opiskelijoille, joita he on voinut sitten kuunnella omalla ajallaan ja tavallaan opiskella niitä samoja aiheita, joita luennolla ollaan käyty läpi, niin opiskella kotona kuunnella